Mulle kerrottiin, että täällä pitäisi olla tämmönen sun kaltainen tapaus tänään, elikkä nopeasti katsottuna näyttäisi siltä, että on vähän sensorit likaiset ja täällä ylhäälläkin vähän tämmösiä osia, joita pitäisi vähän kiristää ja mutta eiköhän me saada nää kaikki hoidettua, niin mulla on aika paljon eri välineitä, millä me voidaan sut tarkistaa ja tehdä sitten sen mukaiset korjaukset. Eli aloitetaanpa ihan pelkästään sillä, että voitais vähän sen siistiä sua. Eli aloitetaan vaikka täällä tämmöisellä vähän karheammalla tämmöisellä pensselillä ja ihan täältä yksinkertaisesti vähän putsataan sua. Otetaan tuolta oikealta puolelta vähän se enimmät lihat pois ja sitten siirrytään tänne vasemmalle puolelle. Se on vähän hankala kun tätä asiakkaita tulee niin usein mun luo ja mä en niinku ymmärrä, että kuinka te saatte ittenne tuohon kuntoon, mutta ei oo mitään, että kyllä me tää hoidetaan. Pitää ihan perusteellisesti ja kannattaa oikealta puolelta putsailla. Ja sitten voidaan siirtyä tänne vasemmalle puolelle. Nyt on niinku ainakin nuo enimmät pois. Niin mä luulen, että meidän on sitten ihan hyvä siirtyä tohon vähän pehmeämpiin suteihin. Elikkä mulla on täällä tämmönen kuten näet. Todella pehmeä ja hienovarainen, niin mä oon varma, että tää ei aiheuta enempää vahinkoa sulle. Niin voidaan jatkaa tätä putsausta. Mitenkä tälleen yleisesti ottaen, niin mitenkä sulla niinku menee? Vähän tämmöstä pientä small talkia yrittää asiakkaiden kanssa pitää ja pysyy hyvät välit, niin saadaan sitten uudestaan tänne käymään. Mutta hyvä, jos kaikki on hyvin. Se on tärkeintä, että me kaikki voidaan hyvin ja välillä pidetään huoli itsestämme, että voidaan silloin tällöin osallistua tämmöisiin fiksaushetkiin, että toinen hoitaa ja kysyy ja pitää jopa kenties hyvänä. Niin noin. No nyt on ainakin niinku enimmät liat hoidettuna. Pölyt putsattu molemmilta puolelta, ettei näytä ainakaan siltä, että olisi niinku niitä pahimpia pölyjä enää jäljellä. Niin voitais sitten hoitaa tuo sun linssi. Eli mulla on tämmöstä oikein mukavan kuulosta tämmöstä linssin suojakelmoa. Niin mitä me tehdään, niin älä hätkähdä. Laitetaan tää tähän sun linssin eteen. Noin. Ja mä sitä tässä varovasti pidän paikallaan. Ja sitten samaan aikaan mä täältä lähden sua
putsailemaan sun linssiä, niin saat sitten oikein semmosen puhtaan linssi itsellesi ja toivottavasti sitten näkökin vähän paranee ja saat sitten mahdollisesti jatkossa parempia kuvia ja videoita. Ei ole niin likaisen näköisiä sitten ne kuvat tai semmosia sumeita. Noin. Ja sitten varovaisesti otetaan se pois. Näyttää jo paljon paremmalta. Kysyisin, että etkö ole samaa mieltä, mutta hankalahan se varmaan itse nähdä ilman peiliä. No niin, sitten mä ennen kuin mä kosken itse tonne sun sensoreihin, joita mun mielestä pitäisi vähän kiristää, niin hoidetaan aika tämmöiset rutiininomaiset mittaukset. Mulla on ihan tämmönen yksinkertainen mittalaite, jolla katsotaan, että nuo sun sensorit on kunnossa ja volyymit ja kaikki on sitten kohdillaan, kun sitten kun otat videota. Niin mä täältä laitan oikein asetukseen ja sitten mä lähden mittailemaan täältä vasemmalta ja oikealta. Joo. Nyt ainakin näyttäisi, että vasemmalla puolella on kaikki hyvin. No tosta löytyy ehkä vähän semmonen puutteellinen kohta, mutta eiköhän me siihen löydetä korjaus. Katsotaanpa sitten oikealta puolelta. On kaikki hyvin. Ei käy kipeätä. Se on tärkeintä. Joo, oikealla puolella. Itse asiassa täällä näyttäisi olevan kaikki paljon niin kuin yleisesti ottaen ehkä jopa paremmin kuin tuolla vasemmalla puolella. Joo. No ja sitten mä katson tästä päältä vielä, jos on ihan ok, jos ei haittaa. Mä tuun vähän lähemmäs. Ja joo, näyttäisi olevan ihan kunnossa ja hyvät lukematkin tulee, että oikein hienosti sulla menee. Ja hyvin sä pärjäilet. Niin laitetaan tuon mittalaite vähän sivumpaa ja nyt mä sitten otan vähän tämmöstä tarkempaa kattelua tänne sun päälle ja sitten mä katsoin sen yhden sensorin tuolta, jota pitää ehkä vähän sen fiksata, kun mun mielestä siinä oli jotakin häikkää, niin mä ihan kevyesti kattelen täältä. Niin joo. Nykyään mä saan ton korjattua. Ennen kuin mä pureudun siihen, niin katsotaan nyt ihan nyt täältä oikealtakin puolelta sitten. Nämä on vähän hankalia paikkoja yleensä nämä sensorit. Kun ne saattaa viottua ajan myötä, etenkin jos on vähän vanhempaa laitteistoa, niin pitää aikaa joista tietenkin käydä huollossa. Mutta sen takiahan sä oot täällä. Joo. Ja sitten mä katson vielä tästä päältä. Onko sä milloin viimeksi muuta käynyt huollossa? Kun mulla ei tuolla logissa näkynyt ihan tarkkaa ajanjaksoa, milloin sä oot viimeksi käynyt. Okei, eli ei niin pitkä aika, mutta onneksi nyt oot kuitenkin täällä, kun täällä on selvästi kuitenkin tekemistä. Mutta joo, katsotaanpa nyt tuo yksi sensori tuolta vasemmalta puolelta. Niin mä käytän siihen. Otetaanpa löydänkö mä täältä mun
työkaluista. Niin mulla on ihan tämmönen yksinkertainen ruuvimeisseli. Joo, mä tietenkin tarvin sitten tuon pään tuohon. Niin mä otan täältä siihen sopiva. Mun pitää löytää siihen ensimmäisenä sopiva pää. Koska tää on kuitenkin, jokainen sensori on omanlainen. Kuten tuo näyttäisi nyt olevan vähäsen tosta tuolta, niin se vähäsen eroaa noista muista. Niin otan tähän ruuvimeisseliin, niin katsotaanpa. Kokeillaan ensin tätä. Tää on ihan ristipää. Niin koitetaan tällä. Jos me saatais tällä jotakin selkoa tuohon, niin se oikein näytä pureva. Laitapa siihen joku toinen. Laitetaan tuo tonne sivuun ja otetaanpa sitten täältä tämmönen toroksipää. Eli tämän näköinen pää. Noin. Koitetaan täällä sitten. No, tämähän lähti puremaan saman tien. Okei. Elikkä meidän pitää ruuvata tämä täältä ensin irti. Noin, ja sitten toinen. Noin, nyt se on ainakin ruuvattava irti. Ja sitten meidän pitää irrottaa se. Niin mä yritän saada se irti täältä mahdollisimman hellävaroin. Ja noin, nyt se lähti irti. Ja nyt tietenkin aina kun irrotetaan noita sensoreita, niin meidän pitää putsata tietenkin sitten itse se piirilevy. Ja mulla pitäisi olla täällä. Katsotaanpa onko mun taskussa. Ei ole tuolla. Toisesta taskusta. Se onkin mulla täällä. Niin putsataan nuo sensorit. Niin saatat tuntea pientä semmoista tuulenvirettä. Mutta nyt ihan liikkumatta. Tämän pitäisi hyvin täältä puhistua ennen kuin me laitetaan uusi. Noin, sieltä se pikkuhiljaa puhistuu ja viimeisetkin pölyt ja karvat sun muut sieltä irti. Noin. Ja nyt mun itse asiassa pitää laittaa vähän valoa. Että mä näen sitten vähän jotakin. Että mä näen laittaa sinne meille uuden sensorin. Noin. Voidaan sitten vähän katsoa tarkemmin, niin kun meillä on vähän valoakin. Niin elikkä se oli tosta, mistä mä irrotin sen. Justiinsa toi. Niin mä vähän siirrän noita muita pois tieltä. Eihän tää käy kipiä. Se on tärkeintä, että ei. Noin, ja nyt vielä kun mulla on tuo ote tossa, niin laitetaanpa tää uusi sensori sitten sinne. Ja kaikki on vielä kunnossa, hyvä. Ei käy kipiä, ei tän pitäisikään käydä. Noin. Se on nyt sinne laitettuna ja sitten vielä tietenkin pitää vähän putsata kun ollaan saatu uusi sensori paikoille.
tämähän näyttää hyvältä. Sitten voidaan tuo valokin sammuttaa ja nyt sitten kun meillä on tuo uusi sensori paikoillaan, niin pitää sitten tietenkin mitata, että se toimii. Niin käytetään tätä samaa mittalaitetta, mitä tuossa aikaisemminkin. Ja päätellä sitten katselen mitä lukemia se antaa. Joo, jännite näyttäisi olevan oikein hyvä. Just sitä mitä pitääkin olla. Sitten katsotaan tuo resistori tosta. Jes, ja siellä näyttää ihan oikeata vastusta. Kyllä, 100 ohmia näyttää tuo lukema, eli ihan kunnossa näyttää olevan tuo uuski sensori. Niin siirryn vähän sen tätä mittalaitetta, niin se ei ole mun tiellä. Meillä on uusi sensori paikoillaan, niin. Sitten mä luulen, että me voitais sitten vähän semmoista viimeistelyä tehdä tuolle tälle sun koko kennolle ja ulkokuorelle. Niin laitetaanpa, mulla on tämmöstä yksinkertaista ainetta. Tää on semmonen öljyseos, patentoitu öljyseos. Tää on, kuten kuulet, niin sitä ei ole kovinkaan paljon enää jäljellä. Mutta mä luulen, että se riittää meille ihan sopivasti. Niin annetaan sulle tämmöset uudet öljyt tonne sun osiin ja niin ne pysyy sitten kunnossa ja pitkään. Noin niin. Mä luulen, että semmonen 9 milliä on sopiva. Noin, niin sitten tätä öljyseosta sitten syötetään tänne. Noin, ja oikealle puolelle kanssa. Ja sitten vähän ton päällekin. Noin, nyt näyttää oikein hyvältä. Sitten vielä annetaan sensoreille tämmönen viimeinen puhistus. Eli mulla on taas tämä pieni, no ei se kovin pieni ole, mutta pehmeä tämmönen puhistussuti, niin putsataan tällä sitten vielä nuo sensorit lopuksi, kun ne on nyt vielä öljyttykin. Noin. Hyvä, ja nyt näyttäisi kaikki olevan kunnossa ja menikö sun mielestä hyvin tää koko homma? Mun mielestä aika sutjakasti ja sä pärjäsit älyttömän hyvin. Tai ei tainnut käydä kipeä ollenkaan. Hyvä. Se on kuitenkin tärkeintä, että nämä on niinku tämmöisiä rutiininomaisia toimenpiteitä. Että nämä saatais hoidettua mahdollisimman kivuttomasti ja helposti ja silleen, että asiakkaalla on hyvä olla. Niin mulla on nää sun paperit tässä vielä. Niin tässä lukee tosiaan, että sä maksat sitten laskulla, eikö se ollutkin? Joo. Niin joo, niin mä vielä kirjaan sen tähän, että se on varmasti sitten mullakin muistissa, kun mulla on näitä asiakkaita sen verran, että saattaa välillä unohtua. Niin ei mitään, niin jos sä tähän laittaisit allekirjoituksen
että tämä meni sun mielestäkin hyvin ja että voisit jatkossa tulla uudestaan tänne tarkastukseen. Ja ihan milloin vaan, jos susta tuntuu, että kaipasit vähän fiksausta tai on semmoinen olo, että on vähän paikat ruosteessa tai likaisena, niin tuu vaan uudestaan käymään. Mutta nyt jos tähän viittit sen verran, niin just siihen ja sitten tonne niin nimenselvennys, niin yes. Noniin, kiitos. Niin ei tässä mitään muuta, niin hyvät illanjatkot ja toivottavasti oli rentouttava ja mukava käynti näin ylipäätään. Kiitos sulle.